No niin, pelataan Dead Rallya. Ja tämä lähti innostus siitä, että tämähän on jopa portattu Amigalle. Mutta pelataanpa PC:llä. Koska se mitä se vaatisi Amigalta, niin on aika HC-speksit, 6840, mikä löytyy kyllä omasta Amigasta, toimii helvetin hitaasti, mutta pelataan PC-versiota. Tämä alkaa olla niitä pelejä, että mikä ei ollut todellakaan Amigalle tarkoitettu, eikä se Amigalle tullutkaan, mutta se on portattu, mutta vaatii aika HC-spekseillä olevan Amigan, että se toimii kunnolla. Niin pelataan nyt PC:llä. Dead Rally Classic, mikä on Steamissä ilmaispelinä. Top Down Racer-pelejä jo oli nähty niin paljon Amigalle ja jopa parempiakin, että Supercars 1, 2, Nitro, PC:ltä voisi sanoa Supercars International. Tämä ei sillä lailla enää minulle lähtenyt eikä sytyttänyt. Mutta tällä on oma paikkansa, koska tämä on Suomi peli. Läpi. Get ready to go!
Get ready to go! Ehkä tämä peli viha tässä nyt on siinä, että Resellä niitä ei ollut niin montaa. Tämä on Suomen peli, niin tällä on se erityinen arvo sen takia ja vain sen takia. Tarinaa tarpeeksi, katsotaan miten tämä tallennus onnistuu.